hienosti pelattu. Puolustus Karhun basketilta ja sen jälkeen se kääntää välittömästi sitten tilanteen koriksi. Sarsevits nyt De Grijakton pallon saa, lopulta kuitenkin kiistapallo, Joona Hakamaa siinä taistelussa mukana. Nuoli näyttää Korihaiden suuntaan, eli vierasjoukkueen pääty pelillä jatketaan. Urheilullinen kaveri, 18 vuotta vasta ikää. Jackson, jolta Hakamaa ristää pallon. Ohoi, donkkaa ohi, mutta pistää oman ohiheittonsa. Pistää oman ohiheittonsa kuitenkin sisään. Saa sen noinkin tehdä. Marttinen raudoista ulos. Riakka levypallossa. Mutta on huolimaton. Kadunbasket pääsee riistoon. Hakamaa! Kolmonen pojaa! Joona Hakamaa huudattaa. Vähän näytti jopa rikkeeltä, mutta siinä on heti 2-3 miestä Herhiläisenä kimpussa. Ja Janne Koskimies, valmentaja, näyttää, että ei muuta kuin vauhdilla vaan ylöspäin. Ja Kouvoissa Korisliigaa ennen Kauhajoelle tuloaan. Hakamaa onnistunut 3-pisteen heitto. Tästä kotiyleisö nimenomaan onnistuneet 3-pisteen heitot. Smith vastaan Carter. Erinomainen puolustus ja Hakamaa torjunnassa. Tuleeko EU-virhe? Sitä siinä varmasti nyt vähän katsellaan. Jalen Jackson joka tapauksessa rikkoo. Ei, kaksi vapaa heittoa tästä. Riiston jälkeen Hakamaalle avautuu ja sitten tulee ja Joona Hakamaa käy hakemassa hyökkäyspää levypallon. Kaukiainen, joko nyt? Kyllä, Severi Kaukiainen. Kolkki pohjaan.